koti-idoli Minorin pieni huone. Mitä tämä on? Minorin kotisivut. Kyllä minä sen näen. Siistiä! Tämän nettisivun kävijäluku on yli 500 000. Mitä? Hei, se on aika suosittu. Katso, kuvat ovat todella söpöjä, vai mitä? Ne kyllä näyttävät aika söpöiltä. Sekin kumiottava pervo! Se on väärinkäsitys! No eloiset ilmeet, et voi saada sellaisia, jos hän tietää kamerasta. Näinkö on? Se on totta. Hei, ei se ole tekosyy! Sulje tämä kotisivu jo! Mutta hänellä on paljon faneja! Faneja? Sinä juuri ajattelit, ettei se ole niin paha, vai mitä? En minä niin ajatellut. En yhtään. En. Okei. Kuitenkin, jos et sulje tuota heti, niin minä rikon koneen palasiksi.